Me olemme musiikkia, huumoriduo Ile ja Teukka ja olen tämän puoliskon kakkososa eli Teukka. Mutta siihen mä teen ykkösosaan. Mä pyydänkin teitä kaikkia laittaa käsiä yhteen ja toivottamaan lavalle tervetulleeksi Pirkanmaan alueen vanhuspalveluiden kotihoidon kantavan voiman Ilari Mattilan. Mennäänkö kuunalla kotiin? Ja Klaavala Esson pariin. Ei paina paluuta kappukokessa. Ei kuunalla kotiin. Tää on loputon moottoritie. Mä tuun vaikka juosta ja suu on se vie. Tuun yli aidan ja portaiden. Koska sä oot ylivoimainen. Kaneina, kukkeita, vai harikkaa. Ilo sukka ja Teukka rokkaa, sä oot painata. Hei! Mä oon ihan pari,